koira on nössympi vielä enemmän. Niin, että se on meikäläisen takana. Sillä äiti pelasta mut. Jos kaavakkeen häntäpäistä lähdetään purkamaan, niin laukaus varma. Koska oli jo jännityksiä käynyt. Se luoksopäästävyys, uskolla on hyvän katsonut luoksopäästävä avu. Ei se jännittänyt, vaikka minä pelin. Joo, joo. Hyvin on palautunut, jos se säikähtänyt kerran. Tuo kovuuspehmeys, kuinka se muistaa epämiellyttäviä asioita, niin kyllä se osoitti, että se muistaa. Tuossa kun aloitettiin, niin se jopa näytti hiukan kovemmin. Eli se kelekka-homma. Se otti sen niin hyvin vastaan ja kelekalla taisteli ja sotti, että hän muisteli sitä pahalle. Tästä testin aikana haavaria vähän muistettiin, sitten pimeässä olisi, kun se itse teki liukumäen sinne. Se juo kovalla vauhdilla mustan muovin päälle ja löi lukkojarrutuksen, niin se luisti se muovi siinä, niin sitten se sen kanssa meni, matkusti vähän aikaa ja sitten oli paha paikka vähän aikaa, mutta ei se sen enempää muistele kuin että se on hieman pehmeä plus yksi. Ihan hyvin se selvittelee. Sitten tuo temperamentti, vaikka silloin painoa, mutta kun sille annetaan ärsyke, ja eikä tarvitse aina niin voimakastaan olla, niin kyllä se reagoi siihen ja ihan oikea-aikaisesti oikeaan suuntaan. Se on puhas vilkas temperamentti. Tuo pikkasen rajoituksia antaa tuo ylipaino. Että jos se on poissa, niin se on sitä yritetään sipata. Niin. No sitten nuo hermot, kyllä se vähän otti paineita siinä testin aikana, eli testin loppua kohdissa sen pehmeys lisääntyi, se osoittaa, että siellä on pikkuisen painetta pöntössä, mutta se ei ole omilla jaloillaan, pystyy suoriutumaan läpi, ei se sen kummemmin ota muuta kuin plus yksi hieman rauhaton. Pikkuisen se puhaltikin, mutta se puhalti muutenkin koko ajan, mutta vähän lisääntyi se puohotus tuossa testin aikana. Sitten taisteluhalu, se on sen moottori ja se lähti hirveän hyvin siihen mukaan ja se nautti jopa puremistaan. Joskus näillä on aika paljon vaikeuksia, että eivät pure kehätti. Mutta tuo pelti leuko jaan ja sitten Telekanilla se taistelu tosi hyvin. Se on plus 2 kohtuullinen. Puolustushalu, kun teitä kohti hyökättiin, se osoitti vain sen, että pieni halu on, eikä se enempää. Pyrkisin nyt sitten eturintamaan, että otas sinä vastaan. Plus yksi pieni on sen puolustushalu. Samoin tuo terävyys, ei ihminen ole sille paha, kun se katsoo vähän, että elää nyt tilanne alkaa osumaan siinä. Se on kans pieni ja mikä tärkeintä on, että se on ilmen jäljellä ja vielä. Ei silloin mitään se heti kuitenkin. Näin ollen sen toimintakyky koulutus kaikkinensa. Tuo kelekka on niin hyvä, että se on niin nostamassa sitä ja se on itse kelekkauksesta, jos pelkästään arvostetaan kelekka, niin se olisi lähellä suurta ja jopa suurta. Tuolla on suuri koire, joka toimii. Pudotti nyt sitten pimeä ja sitten kaikki, että puolustus jää pieneksi, terävyys jää pieneksi. Se ei lähde niin kuin toimimaan siellä kuitenkaan. Että siellä on rajoitteita tuolla, niin näin ollen se on plus yksi kohtuullinen. Mutta kuitenkin kohtuullinen, että ei ole mitään ongelmaa. Linuxia ei ole ja 170